Tässä nopea ja helppo testi nilkan liikkuvuudelle. Laita mittanauha niin, että nollakohta on ihan seinässä kiinni. Tarkoitus olisi osua polvella seinään niin, että kantapää pysyy lattiassa. Jos tämä onnistuu helposti, vie jalkaa hieman taaksepäin ja kokeile uudelleen. Toista, kunnes löydät suurimman mahdollisen etäisyyden, jossa polvi osuu vielä seinään ilman, että kantapää nousee. Joskus jaloissa voi olla huomattava ero. Esimerkiksi toinen nilkka voi taipua vain 5 senttiä, kun taas toisella puolella liikkuvuutta riittää 12 senttiin saakka. Tällaiset puolierot voivat vaikuttaa liikkumiseen. Testissä on muutama tärkeä asia, joita ei saisi tapahtua. Kantapää ei saa nousta lattiasta. Lantion ei pitäisi kiertyä tai kallistua, eli pysy suorassa. Polven tulee liikkua suoraan varpaiden suuntaisesti, ei sisään tai ulospäin. Tällöin nilkka ei liiku riittävästi.